Tervetuloa Powerclip-podcastin vitoskaudelle ja jaksoon numero 2. Mun nimi on Teemu Nissinen ja mulla täällä Aisa parina tuttuun tyyliin Markku Nirkkonen. Mitäs meillä on Markku tänään jaksossa numero 2, niin pääaiheena lavetilla? No tänään puhutaan radoista. Se on meidän pääaihe ja sen lisäksi totta kai noi vakio-osiot sitten mukana tuotetestausta ja pikku hotteikkiä sitten sinne loppuun, mutta pääpaino nyt ratojen ympärillä. Ratojen tilanteesta ja millaisia radat on nyt ja mihin ne vois mahdollisesti kehittyä tulevaisuudessa, niin semmoisten aiheiden ympärillä pyöritään tänään. Powergrip Podcast. Lähdetään ihan semmosesta, että maksulliset versus ilmaiset radat, niin vähän plussia ja miinuksia, niin aloitetaan vaikka sieltä ilmaisista, mikä on se tutumpi, niin mitä voisi olla plussia ja miinuksia sitten? Joo, heti tämmöinen tiukka jako tähän ja plussat ja miinukset esiin. No totta kai se selkein, mikä maksuttomista radoista nyt tulee mieleen, niin totta kai se on se, että toi niin kuin lajin harrastamisen kynnys on mahdollisimman matala ja niin sen pitää niin kuin ollakin, että miten tässä on tullut itse muita ilmaisia lajeja pelattua kesäaikana beach volleyta. Kyllähän sitä pitää olla. Eli se kynnys pitää olla matalalla ja se on ihan eka, mikä mulla tulee mieleen noista maksuttomista radoista. Tuleeko sulle joku muu noin äkkiä mieleen? No maksuttomissa ylipäätään, mitkä on niinku tommosissa peruspuistoissa ja ylipäätään, niin se, että se on maksuton ja sitten ei ole mitään just ajanvarauksia, että sen kun meet, ajat parkikselle, ykkösen tiille, lähet siinä, pelaat, se on niinku se ehkä helppous. Mitä voisi olla sitten tommosia miinuksia ilmaisissa radoissa? Niin, miinuksia tietysti se, että usein ne voi olla sitten niinku mitä tahansa, niin kuin muutkin ilmaiset harrastuspaikat. Ne on voinut jäädä vähän sinne johonkin syrjään ja siellä ei enää käydäkään niin paljon ja pikkusen epäselvää, että kenen siitä sitten pitäisi huolta pitää, että se on kunnossa. Niin tämä nyt on ehkä semmoinen, mikä taas sitten tulee sieltä miinuspuolelta mieleen, että hyvin vaihteleviahan noi on ja hyvin erilaisissa paikoissa. Niin se tietysti, ja toinen sitten on se, että jos ne keskeiseltä paikalta, saavutettavasta paikasta löytyy, niin kyllähän ne sitten tietysti kaikki tietää ehkä, tai suuri osa kuljasta ainakin varmaan tietää tämän harrastajan määrän, niin onhan ne täynnä. Ei siitä mihinkä pääse, mutta en mä sano, etteikö maksulliset radakin täynnä. Niin. Joo, siis sehän on tietty ehkä tuossa selkein, että jos ei ole rahaa, tuu radalta, niin sen ylläpito talkoo voimin, niin se on aina suht työlästä. Ja sitten tiettyjä kenttiä ehkä kunnat ajelee nurmikot, mutta sitten tuommoisia niin kuin vaikka metsäratoja, mitkä voi, siellä voi olla kaikennäköistä puskaa ja aluskasvillisuutta, mikä vaatisi sitten talkoita useamminkin ja siimausta ja näin, niin ne voi olla välillä vähän hankalia. Joo, mites näin. Riippuu niin monesta asiasta. Joo. Kuitenkin niin kuin jossain on hirveän kehittynyt talkookulttuuri ja jossain sitten on vasta perustettu rata ja vasta perustettu seura, niin totta kai se ottaa niin kuin aikansa, että hommat kehittyy sille tasolle, kun ne on nyt vaikka jossain. Mulle tulee mieleen tietysti talkoovoimat, ainakin Turussa on ollut joskus kova talkookulttuuri, varmaan nykyäänkin, mutta toi riippuu niin monesta asiasta ja toi olisi tietysti hyvä pitää mielessäkin, että kaikilla tosiaan ei sitä kulttuuria siellä taustalla ole, että tyhjästä se harvoin syntyy kuitenkin vaan pikkuhiljaa. Mitä sulle sitten, Markku, tulee maksullisista radoista, niin mitä tulee plussia ja miinuksia mieleen? Joo, no voiko sitä sitten yleisesti sanoa, mutta monella maksullisella radalla se kuitenkin, ainakin iso osa siitä maksusta kuitenkin menee siihen ylläpitämiseen, että se tulee mieleen. Mulle tämmöinen hyvä maksullinen rata on sellainen, että siitä niin kuin varmuudella menee sitä maksusta. Sen verran, kun siitä nyt irrotettavissa on, niin siihen ylläpitämiseen. Et se on niin kuin se, mikä tulee mieleen. Ja onhan näissä maksullisissa nyt sitten tosiaan usein jo käytetty sitä rahaa siinä suunnitteluvaiheessakin, ja sekin voi olla yksi syy sille maksullisuudelle. Niin se tietysti, ja siellä takana saattaa olla kuitenkin selkeä päämäärä siitä, että mitä tällä niin kuin tehdään, tällä rahalla mitä tulee. Niin tämmöiset on niitä niin kuin plusmerkkisiä asioita, mutta täytyy tietysti samaan hengenvetoon todeta, että ei se mikään takuu ole sitten, että on maksu, että se rata on niin kuin aina huippukunnassa, että kyllähän noita maksullisiakin hyvin erilaisia löytyy. Sä teit myös vähän jonkun sortin tutkimusta tai
hyvin pientä, niin minkälaisia noteerauksia sulla tuli siellä, mitä meillä on siellä maksullisia tai maksuttomia, ja oliko niissä ratojen arvioissa sitten jotain? Joo. Jotain eroa, tai mikä oli sun huomio siitä? Tosiaan, hyvä kun nostit tuo esille, niin muistankin vielä mainita, että mitä tuli tehtyä tai katsottua. Niin kurkkasin siis ensinnäkin noita korkeimman vaatimustason ratoja, eli frisbeegolfradat.fi, tuolta sieltä löytyy sellainen luokitusradoille, niitä AAA1-ratoja, mitkä on niitä vaativimpia ratoja, niin kurkkasin sitä, että mikä se tilanne siellä, että onko siellä niin kuin, onko kaikki radat maksullisia? No ei ollut. Eli se oli aika 50-50, ja sitten myöskin näissä arvosteluissa kurkkasin oikeastaan samaa asiaa, niin kyllä parhaaksi arvosteluistakin sekä tuolta Udisk-applikaation puolelta että sitten FGRn arvosteluista, niin löytyy kyllä sekä että maksullista, maksutonta ja sitten myöskin tämmöistä semi-hybridimallia, eli vapaaehtoisesti maksullista löytyy sitten molemmista. Mutta maksullisia kurkkasin sitten muutamaa. Osa tietysti on tuttuja entuudestaan, mutta sitten oli uusia tuttavuuksia, niin tuli kyllä tosiaan se esille, että on aika erilaisia maksullisia ratoja kyllä. Että voi olla esimerkiksi tämmöinen täysin yksityisellä alueella oleva rata, missä se maksun syy voi olla jo se, että ylipäätään antaa ihmisten olla omalla yksityisalueellaan. Joo. Ja sitten taas enemmän, tai voi olla tällaisia ratoja, missä se selkeämmin on niin kuin tuotu esille, että mihin tämä raha nyt sitten menee. Yleensä just siihen ylläpitämiseen. Ja sitten on tietysti tämmöisiä ratoja, missä sitten on vähän tämmöinen hybridimalli, niin kuin toi Heinolan Disc Golf Park World, missä sitten rata ei varsinaisesti ole maksullinen, mutta siellä on tehty lähes taidetta tuosta varainkeruusta. Sen Heinolan porukan johdolla ja Jere Pohjankosken johdolla, niin tällaisiakin sitten tietysti erilaisia malleja löytyy, mutta hyvin erilaisia ratoja kyllä on. Mulla tuli ehkä noista maksullisista, kun sä puhuit tästä näistä erilaisista versioista, niin no, neljä esimerkkiä tuli niin kuin näihin eri skenaarioihin. Turun lähellä Yliskulmarata, joka on Seppo Pajun suunnittelema. Tämä on siis tämmöiselle yksityiselle alueelle ja on maksullinen. Tässä varmasti juuri se, että joku kun on yksityinen henkilö omille maille X hehtaaria laittanut siitä frisbeegolf-käyttöön, ostanut itse korit ja ostanut Sepon suunnittelemaan sinne, niin siitä on kierrosmaksu. Itsellä ei ole tietoa, sehän on osittain metsää, sitten siellä on vähän peltoa ja näin. En tiedä, minkälainen on ehkä suoranainen ylläpito, mutta ainakin just, että sen ollaan yksityisillä mailla, niin siinä on varmasti se. Sitten Kaatis Vihdissä on taas Nummelan frisbee-seuran ylläpitämä, ja siinä menee ratamaksut ja kausimaksut menee suoraan käytännössä bensaan, ja sitten, että siellä joku ajaa sitä. Että se on aika semmoinen simppeli kuvio. Sitten esimerkki Sappee, jossa on tämmöinen maksullisuus, ja siellä se ehkä perustuu enemmän siihen, että Sappeehan on, siellä on laskettelua ja näin, ja se on liiketoimintaa, ja se Sappeen, mä en ole ihan varma, että kuka sen niin kuin radan on sinne, mutta mä uskoisin, että se sama yritys, joka on sinne laskettelua ja näitä muita bikeparkkeja tehnyt, niin on sitten tämän radankin aikanaan ostanut, ja siellä niin kuin, ei ehkä, se on niin kuin metsärata, ja siellä ei ehkä niin kuin käydä siimuroimassa väyliä tai näin, mutta siellä on esimerkiksi laavuja, mihin viedään puita, niin se on niin kuin siihen vähän niin kuin perustuu. Ja sitten on tämä neljäs Heinola, mistä mainitsit, eli on ilmanen, mutta sitten on niinku vapaaehtoismaksu, mikä menee suoraan radan ylläpitoon ja näin. Niin tässä on ehkä niinku neljä erilaista sitten, että se ei ole aina niinku, että se menee suoraan siihen ruohonleikkurin tankkiin tai että jonkun ihmisen palkkaa, vaan siellä on niinku erilaisia sitten ja sitten on varmaan tuosta hybrideitä siitä väliltä. Joo, varmaan sitten löytyy, ja onpa nyt semmoisestakin radoista kuullut, missä on se maksu, mutta ei niinku millään tavalla päälle päin näy, että mihin se sitten menee. Mutta ne on tietysti vähemmistössä, ja enemmän noita tulee, noita maksullisia ratoja, että on kuullut, että suunnitteluprojekteja on käynnissä koko ajan, ratoja, jotka on maksullisia ja tällä tavalla. Mutta se, mikä vielä tuossa tosiaan tuli mieleen,
kun nyt kurkkasin, että mitä ratoja siellä nyt erilaisilla listoilla oli, niin ei pidä unohtaa sitä, että täysin maksuton ratakin voi olla niin kuin todella hyvä ja hyvässä kunnossa ja arvostettu. Että vielä ei ainakaan nyt sillä tavalla näy mitään semmoista kehitystä näillä maksullisten ratojen määrillä, että ne voisi vallannut sen kärjen ja ne olisi ylivoimaisesti parhaita ratoja, mutta seuraavaksi me voitaisiin ehkä ruveta kohta miettimään sitä, että miten tämä sitten tulevaisuudessa, että mihin suuntaan tässä mennään. Mutta tällä hetkellä vielä niin on maksullisia todella hyviä ratoja, joissa niin kuin mielellään maksaa sen maksun. Ja sitten on samaa niin kuin maksuttomista. Kyllä. Maksuttomista ehkä mainitsisin. Että voisin niin, vaikka maksaa. Niin, maksuttomista ehkä mainitsisin vaikka Tampere Disc Golf Centerin tai Lausteen tai Porin Kirjurin luodon tai tämmöisiä tali. Näitä semmoisia perinteisiä, mitkä edelleen ilmaisia ja varmaan tulee aina olekin. Power Grip Podcast. Tuossa on sitten semmoinen, että vähän, että missä suhteessa sitten olisi hyvä olla ratoja. Joo. Mulla on ainakin sellainen, että frisbee golf on ollut pitkään ja se on niin kuin markkinoitu ja se on tavallaan ihmisten tietoisuuteenkin tullut. Se on niin kuin ollut aina semmoinen matalan kynnyksen laji kokeilla. Kiekot ei maksa paljon, pelaaminen käytännössä lähes aina ilmasta. Niin mä näen asia, että se varmasti niin kuin jatkossakin, jos meillä on niin kuin 1000 rataa, niin varmaan se 80-90% varmasti tulee olemaan ilmaisia ja niitä täytyy olla. Mutta oma mielipide on myös, että niin kuin jokaisessa isommassa kaupungissa ei olisi yhtään pahitteeksi olla yksi niin kuin maksullinen semmoinen niin kuin kruunun jalokivi. Mitä sä oot mieltä, Markku, tuosta suhteesta ja mihin ehkä tulisi mennä jatkossa? Joo, ajattelen samalla tavalla, että edelleen sen suurin osa radoista kuitenkin olisi hyvä olla helposti saavutettavia, noin niin kuin totta kai sijainnin, mutta myös sitten tämän niin kuin hinnan puolesta. Eli niin kuin tämmöisiä ratoja kuin vaikka Tampereen Frisbee Golf -keskus, niin kuin sijainti on kuitenkin näin tämmöinen keskeinen ja se on julkisilla kulkuvälineillä saavutettavissa, niin olisihan se ikävä se, niin kuin, jos tämmöiset radat järjestään suljettaisiin tai niin kuin vaikeutettaisiin sitä tänne tulemista sillä, että olisikin niin kuin noi maksut, ratamaksut. Toki tuossa kohta puhutaan siitä, että miten ne sitten niin kuin voisi olla ja minkä kokoisia näiden ratamaksujen pitää olla, mutta voisi nyt totta kai kuvitella, että tästäkin äkkiä saadaan juniori-ikäiselle kyllä kallis harrastus, koska intoa riittää. Täällä ollaan kesällä joka ikinen päivä pelaamassa ja että jos se sitten maksaa paljon rahaa, se, että käy täällä koko kesän, niin kyllähän se nyt jonkun verran rajoittaa ja semmoista ei varmaan kukaan kaipaa. Mutta noille maksullisille radoille on sitten oma paikkansa monessakin mielessä. Eli totta kai, kun radat on maksullisia, niin ne usein sitten on tämmöisiä 18 väyläisiä kilpatason ratoja. Ne on semmoisia, mihin sitten jo kehittyneet pelaat ilman muuta mielellään menee harjoittelee. Ja niihin pystyy sitten kulkemaan muillakin kulkuvälineillä kuin julkisilla. Niin totta kai pitää maksullisiakin ratoja olla. Mutta miten Teemu toi tosiaan sitten, kun sivusinkin tuossa jo, että mitä se maksullinen rata sitten voi maksaa. Ja myöskin itse olen niin kuin vähän koittanut pohtia sitä, että mitä sillä rahalla sitten pitää vastineeksi saada. Niin mitäs ajatuksia sulla Teemu sitten siitä? No itsehän olen Vihdistä kotoisin ja Kaatis oli myös pitkään kotirata ennen Tampereelle muuttoa, niin Kaatiksellahan oli semmoinen malli, että se oli niin kuin aikuiselta vitosen päivä, junnulta 2,5 ja sitten oliko nyt 50 kausi. Eli niin kuin, jos nyt miettii moneen muuhun lajiin, niin 50 on ihan normaali kuukausimaksu monelle. Oli se sitten kuntosali tai no padeliakaan, että käy ihan kun pelaamassa muutaman kerran, niin se on 50 menee siinä. Mutta se ei varmasti ole kellekään kynnys toi 50 kausi. Sitten mitä muita on kuullut, niin mä en tiedä, onko mä kuullut yli 8 euron kierrosmaksusta missään niin kuin frisbeegolf-kentällä. Mutta mä niin kuin näkisin, että frisbeegolf-lajina, niin ehkä tässä kohtaa toki se, että mihin se tulee jatkossa menee ja sitten kuinka paljon sitä standardia viedään ylöspäin, että tuleeko siihen minkälaisia palveluita ja näin, mutta sanotaan niin kuin nyt, mitä on ratoja tai mitä niistä, niin se on varmaan siellä 5-10 euroa hujakoilla se päivä,
päiväjuttu, ja sitten mä oon miettinyt, että se voisi olla vaikka 50 ja 100 euron välissä se kausipeli. Ja mun mielestä se on ihan ehdoton, että aina on, löytyy molemmat vaihtoehdot, koska sitten jos olisi, jos nyt hypoteettisesti mietitään, että vaikka Tampereen Disc Golf Center olisi maksullinen, niin sitten jos siinä maksaisi 100 euroa vuosi, niin sitten jos sä kierrät niin kuin vaikka 80 rundia vuodessa, niin ei se nyt sitten enää niin kuin kierrosta kohden paljon tuu maksaa, niin tollaisia summia mä oon miettinyt, mutta sitten mä näen kuitenkin, että sit jos niitä ratoja kehittää ja että siellä on, niin kuin, no on niin kuin oikeasti ihan viimeisen päälle, sitten siellä on mahdollisesti jotain klubitaloa ja sitten jos mennään ihan tähän tämmöiseen melkein niin kuin golfmaailmaan, niin siellähän on niin kuin klubitalo, missä on saunat ja suihkut ja tämmöiset, että niin kuin sit siinä kohtaa se voi maksaa niin kuin vielä enemmän, mutta että kyllä siinä, sit, jos siitä aletaan pyytää enemmän, niin sit täytyy niin kuin myös se olla se niin kuin ihan niin kuin top notch. Mitä sä oot mieltä, Markku, noista niin kuin maksuista, mikä olisi sun mielestä hyvä? No joo, tässä tietysti aina pitää muistaa, että harrastaja ja kuluttajataustoja on hyvin erilaisia. Tämä on sitten vaan yhden henkilön mielipide, mutta itsellä, jolla esimerkiksi nyt noihin harrastusvälineisiin ei niin kuin enää vuositasolla mene juuri mitään. Hirveitä kuluja ei ole, että kiekkoja ei huku ja uusia niin kuin ihan muutamia vuodessa tulee hommattua. Ja näin, ja pelivaatteetkin on ihan hyvällä mallilla. Niin jopa 200 euroa koko vuodesta. Niin kuin tosi hyvätasoisella radalla, niin ei olisi mulle mikään ongelma. Et mun mielestä noi päivämaksut on ihan hyvin kohdellaan siellä, kun ne pyörii siinä vitosen junioreillakin olla 2,5. Niin nämä on ihan niin kuin fikson kuuluisia, ja jos se yli 10 maksuja ei tosiaan itselle tule mieleen, tai ei sen 8 ylittäisi, se 7,5 on korkein maksu, mitä mä oon kuullut, niin ne on vielä niin kuin kertamaksuna mun mielestä ihan linjassa, että ehkä siinä mun mielestä voisi jopa olla vähän nostettavaa ja sitä kautta lisää tienestiä radalle, jos toi koko kauden maksu, koska kuten sanoit, ne kierroksia kuitenkin voi tulla tosi tosi paljon, niin se on äkkiä sitten tosi halpa se 100 ja mun mielestä vielä 200. Toki mä sitten mietin semmoista välimallin ratkaisua, että mitäs voisit itse siitä mieltä, että kuukausi pelioikeus, olisiko semmoiselle vielä siihen väliin tilausta. Niin siis. Tai joku lyhyempi jakso. No ei se nyt oikein voi enää lyhyempikään. No ihan varmasti siis, niin. Sitten se voisi olla, että se kausi olisi vähän kalliimpi ja sitten kuukausi lippuisi vaikka joku 50 tai joku. Mutta siis ihan varmasti niin kuin sitä voisi kehittää, koska voihan olla, että niin kuin oot jollain alueella vähän vaikka sanotaan, että sulla on mökki jossain ja sitten se on niin kuin oot siellä mökillä, siinä on joku ihan huippurata, haluisit käydä pelaamassa, oot vaikka kesälomalla just sen kuukauden, niin kun että maksaisit joka päivä, niin ihan relevantti ajatus eri toteen, jos olisi tämmöinen ihan huippurata, missä sitten tulisi käytyä. Ei ollenkaan huono. Power Grip Podcast. Mitä voitaisiin niinku olettaa? Tavallaan, että jos noita maksullisia on tulossa lisää ja sitten niinku maksuja ehkä nostetaan tai mitä se ikinä liian, jos on vaikka 200 euroa vuosi tai oli se vitosen tai kympin päivä, niin mitä mun mielestä niin kuin asiakkaan tai käyttäjän näkökulmasta, niin mitä sä voisit olettaa maksullisesta radasta tai mitä sä haluaisit, pitääkö se olla tietyssä kunnossa, haluatko sä siltä ruuhkattomuutta tai jotain tiettyä palvelua? Mikä tekisi sun mielestä maksullisen rada, että se oikeuttaa siihen ja olisi kiva maksaa? Joo, kaikki oli hyviä mainintoja ja mä väitän, että jokaiselle näistä löytyy, niin kuin joku hakee jotakin ja joku jotain toista ja joku haluaa, että nämä kaikki. Ja sehän se vähän onkin, että se voisi vaikka skaalautuakin sen mukaan, että tai tavallaan pienemmällä maksulla, niin eihän nyt sitten tarvitse tarjotakaan kaikkea. Sitten kun maksu nousee, niin sitten mun mielestä siinä tulee niin kuin ylläpito. Radan ylläpito on kyllä mun mielestä tärkeä. Pelaamaan sinne kuitenkin tullaan ja kierrokset kuitenkin on kestoltaan sen verran lyhyitä, että ei siinä välttämättä niin jostain kotoa tuodut eväät kyllä riittää. Että ei tarvitse vaikka etuisin jälkeen välttämättä mennä siihen paussille johonkin kioskiin. Että se niin kuin ei ole ihan sen ensisijainen, vaan kyllä se on se radan kunto. Että se tietysti on mun mielestä mikä tulee ensin, mutta kyllä se sitten tosiaan koen, että
tämmöiset niin kuin hyvät osaiset palvelut, esimerkiksi niin kuin saniteettitilat ja muut siellä radalla, ja sitten toinen on totta kai nämä oheisharjoittelualueet, eli se on taas sitten myös semmoinen, että toki niin kuin tuolla pienelläkin maksulla, jos tila vaan riittää, niin eihän se reitsi nyt kai ole kuin nurmikko ajaa siitä. Helppo homma, tasainen pläntti siinä, mutta se ei tietysti aina ole. Ja aina ei ole mahdollista myös reitsiä rakentaa, ja sitten jos semmoinen hommataan, se vaatii isomman tilan, ja varmaan se on jollekin jotakin maksanut sitten se tilan käyttöön hankkiminen, niin se voisi tietysti olla yksi semmoinen, että kun maksu nousee, niin voisi sitten edellyttää, että on tilaa myöskin sitten sille harjoittelullekin siellä niin kuin kenttäharjoittelulla. Joo. Ei pelkästään sen radan pelaamiselle. Että tämmöisiä juttuja. Mulla on oikeastaan niin kuin aika sama, mutta että mä niin kuin näen erityisesti sen, että se siinä kuntoon laitossa, jos nyt mietitään tämmöistä niin kuin yhtä rataa, missä on niin kuin nurmialuetta, jotain puistokenttää tai näin, niin sehän on niin kuin ensimmäinen, että okei, onko se nurmi niin sanotusti millissä vaiko ei. Mutta siellä on sitten lopun viimein ihan todella paljon kaikkea muutakin. Meinaan tätä nauhoittaessa ollaan European Openi on ensi viikolla. Ja itse tulin sieltä juuri myös ratahommista niin sanotusti, nyt on 3 päivää sitä pykätty kuntoon. Ja kyllä mä sanon vaan, että semmoiset pienet yksityiskohdat merkkaa ihan tosi paljon. Eli vaikka Nokian kaupunki pitää sitä kuitenkin puistoa säännöllisesti leikkaa nurmikkoa ja näin, mutta nyt erityisesti Euroopan Openia varten, niin siellä on tietysti siimattu kaikkien puiden ympäriltä heinät ja sitten vedetty nurtsi ihan lyhyeksi ja sitten laitetaan auttiviivat, maalataan ja laitetaan ne kunnon kepit ja niin kuin kaikki yksityiskohdat, mitä voi vaan miettiä, niin kun ne laitetaan kuntoon, niin sitten se näyttää ihan eri paikalta se. Niin sitten jos sanotaan, että olisi joku paikka, rata, missä on maksu, olisi sitten vaikka 10 tai 15 euroa rundi ja siellä on paljon kävijöitä, niin se, että joo, saadaan bensaa siihen leikkuriin ja joku sitä ajaa, niin sitten sillä voidaan mahdollisesti ostaa, tehdä istutuksia, ostaa erilaisia jotain puita, tavallaan myös tällaista tehdä ja se, niin kun, koska radan semmoinen ylipäätään semmoinen visuaalinen ja semmoisten pienten yksityiskohtien, vaikka ei kuulosta isolta, mutta sitten kun niihin on resursseja tehdä, niin se tekee niin kuin yllättävän paljon. Että kyllä sanotaan, että kaikki, ketä on vaikka nähnyt tai käynyt vaikka katsomassa European Openia ja minkälainen se rata on, siinä on kuitenkin aika monta väylää myös kiinteissä layoutissa. Ja sitten käy vaikka ne pelaamassa 2 kuukautta ennen tai jälkeen, tai, niin kyllä, siellä vähän, kyllä se erilainen vaan on. Siinä niin kuin mun mielestä näkee sen yksityiskohtien tärkeyden, ja paljon se oikeasti vaatii aikaa sitten, että se saadaan kuntoon. Joo, just toi mulla tulikin tuosta kuunnellessa mieleen, että helpostihan se unohtuu sitten se, että kuinka paljon se oikeasti se ihan täydelliseen kuntoon virittäminen, varsinkin vielä tuon tyyppisellä radalla, missä on sitä kasvua, on nurmikkopohja ja sitten on vielä niin kuin puustoa ja pensasta monessa paikassa, että se saattaa unohtua, että sen takia niin kuin esimerkiksi tämmöisillä ihan matalimmilla ratamaksuilla saati sitten jollain vapaaehtoisella ratamaksulla, niin en mä itse vielä kehtaisi kuitenkaan sitten odottaa sitä, että kaikki on joka päivä aivan millille, että sekin pitää sitten tietysti muistaa. Että tämä on toki yksi asia, mitä voidaan tuoda lisää sitten, jos näyttää siltä, että ihmiset on niin kuin, valmiita maksaa enemmän, niin sitten, että mitä sillä voidaan tarjota sillä isommalla rahalla, mitä on otettu vastaan sitä pelaamisesta, niin sitten tuossa on vielä siinä ihan ylläpidossakin, on, sekin voidaan viedä sitten vielä niin kuin sinne seuraavalle asteelle, jos esimerkiksi nyt ei ole jotain palveluita mahdollista tai edes järkevää tehdä, niin aina voi niin kuin tuohon sitten ja panostaa kyllä. Että ja voi vaikka mainita, että ei se nyt, niin kuin, ei siinäkään ole mitään ihmeellistä, ollaan tässä PG:n tilossa Tampereella, tuossa on Tampere Disc Golf Center vieressä, siihen laitettiin todella paljon rahaa. Siellä on ihan maailmanluokan väyliä. Se on ilmainen ja siellä on kaupungin kautta jonkinlainen ylläpito, mutta se ei ole niin kuin viikoittaista. Esimerkiksi se nurmikon leikkuu. Siellä ei ja sitten sekin, että kun nurmikot leikataan, niin sillä ei pääse joka paikkaan, vaan siellä pitäisi niin kuin siimata hyvin usein ja näin, niin sekin paikka välillä oikeasti kärsii siitä, että jos siellä olisi sellaista niin kuin ihan niin kuin päivittäin, niin kuin viikoittaista jatkuvaa
koko ajan niin kuin trimmaamista, niin se ulkoasu näyttäisi eriltä ja olisi niin kuin oikeasti ihan erilainen. Ja se, niin kuin, koska sit kun kaikki paikat olisi, niin ei tarvitsisi etsiä paljon kiekkoja, ja sitten se on niin kuin visuaalisesti se niin kuin tuo sitä mukavuutta. Niin siinä on kyllä iso ero, ja mä toivon, että maksullisia ratoja tulee jatkossa myös enemmän, jotta päästäisiin nauttimaan niin kuin virheettömistä baanoista tuolla. Joo, samaa mieltä, ja totta kai niin kuin keskustelua herättää jo nyt nämä hinnat, mitä on tällä hetkellä, ja no kasvukipuja on aina, mutta uskon hyvin vahvasti, että ajan kanssa tässä laissa on ihmiset kuitenkin tottunut vielä siihen niin kuin ilmaisuuteen niin kuin vuosikausien ajan, ja on totuttu siihen, että juuri mikään ei maksa juuri mitään, ja tämä on silti niin kuin kiva, ja nämä on silti hienoja nämä paikat. Mutta kun ihmiset sitten niin kuin näkee hyvin toteutetun maksullisen radan, että mitä sillä oikeasti voisi sillä rahalla saada, niin kyllä ihmiset on jo nyt kuitenkin monet valmiita maksaankin, että niitäkin löytyy. Että kova äänisimmät ehkä sitten tietysti monessa paikassa tuo mielipiteensä kärkkäästi esille ja on sitä mieltä, että no ei todellakaan pidä minkään maksaa mitään, mutta tiedän ihmisiä, jotka esimerkiksi matkustaa tämän lajin perässä ulkomaille, pelaan ihan vaan vapaa-ajalla, siis muuallekin kuin Espanjaa jo, että missä nyt on jonkun aikaa ollut tämmöistä kulttuuria havaittavissa, mutta tiedän tämmöisen erään isäpoika parivaliakon, jotka ihan on käynyt Keski-Euroopassa ja ihan tämän lajin perässä ei olekaan enää golfmailat, vaan on frisbeegolf-kiekot mukana ja lähdetään niin kuin tuommoiselle frisbeegolf-lomalle, että toki toi vaatii sitten resursseja enemmän, mutta kun ei tarvitse olla niin paljon, että täällä kotimaassakin on sitten nähtävää pienemmällä rahalla paljon, niin varmasti on ihmiset valmiita maksaan muutkin kuin tällaiset, niin kuin, jotka niin kuin minäkin olen kauan pelannut, niin ja sitten taas kuten sanoin, niin raha ei sillä lailla imparissa juuri muuhun mene, niin mulla saattaa olla pienempi kynnys olla valmis maksamaan, mutta uskon kyllä, että muillakin. Miten sä näet sitten, jos olisi maksullinen rata, niin joo, siellä oletetaan, että paikat on kunnossa, se on niin kuin yksi. Sitten on niin kuin toinen, että no, siellä ei ehkä ole niin paljon ruuhkaa. Toki jos on ihan suosittu näin. Miten sä näet sitten niin kuin frisbeegolfissa tämmöisen niin kuin muista lajeista, missä on maksullisuus, oli se sitten vaikka padelli tai tennis tai golfi tai ihan mikä tahansa, niin lähes kaikissa muissa lajeissa on niin kuin ajanvaraus. Eli sä varaat sun slotin ja sä meet sinne ja sulla on se kenttä tai peliaika tai foodistreenit, sulla on seuralla on se, treenit on 6:30 ja that's it ja sitten sieltä tulee seuraava. Miten sä näkisit niin kuin frisbeegolfissa ajanvarauksen? Onko se tulevaisuutta? Mä tiedän, että Sippessä on, joka on maksullinen, niin siellä on ajanvaraus, niin kuinka hyvänä sä sitä pitäisit? Sä voit niin kuin, että nyt mulla on toi keskiviikko kello 17 töiden jälkeen, niin se on mun slotti, eikä tarvitsisi mennä jonottelemaan. Joo, siis mulla on jo maksunappi pohjassa, eli frisbeegolf-osake ja sitten klubin jäsenyys joltain huippuunsa viritetyltä metsällä höystetyltä ruohoradalta. No joo, ei sentään, mutta en tiedä, voisiko tämä siihenkin olla joskus menossa. Se on niin kuin kysymys, mitä kysytään sitten joltain muilta henkilöiltä. Ei tietenkään nyt mulla ole minkäännäköistä kompetenssia ruveta miettimään tätä kaikkea mahdollista potentiaalia, mutta noista ajoista niin pitkään tällä lajia harrastaneita tuttuja on vaihtanut toiseen lajiin sen takia, että on juuri tämä. Ja kyllä mä sen niin kuin hyvin ymmärrän. Ja no, tää on taas, mä oon 35-vuotias ja ei mulla nyt ihan älytöntä määrää kiireitä ole, mutta monesti on niin kuin vähän jaksottain silloin tällöin on tilanne, että toisaan se niin kuin hyvä, että se olisi kalenterissa just tossa. Ja se ei niin kuin muuttuisi sitä mihinkään suuntaan minkä muuttujien takia, vaan se olisi siinä ja mä tietäisin kauan, kun se kierros kestää. Että kyllä jos tätä nyt multa taas kysytään, niin joo. Ja en tiedä, onko sulla enemmän tietoa, että minkälaista se palaute esimerkiksi siellä Sippessä on? Onko siitä tykätty? Kauan toi on ollut? Mä en itse tiedä. Kauan toi on ollut? Mun mielestä Sippessä se tuli tänä vuonna. Tänä vuonna, joo. Mä itse kun pelaan pallogolfia, niin siinä se on niin tuttuu kaura. Että sä varaat ne ja sit se on, sä tiedät, että sä meet siihen ja siinä on sun lähtöä. Se on niin kuin mun mielestä se helpottaa, koska on se nyt jossain talissa pahimmillaan. Niin kuin, siellä on ollut niin kuin 2 tunnin jonoja. Niin se on mun mielestä vähän kohtuuton, että jos tavallaan rundi pitäisi kestää 1,5-2 tuntia, niin kuin 18 väylää suht
suht ruuhkainen rata, niin se on vähän, että jos sä meet 5-6 siihen radalle töiden jälkeen ja oot okei, no mä menen tosta, niin jos sä olet 2 tuntia odottaa ja sit sä pelaat vielä, niin sun on hyvin vaikea budjetoida sitä, että jos sulla on vaikka perheessä on vaikka pieniä lapsia, sit sä oot silleen, no nyt mulla on vaikka 3 tunnin väli, niin sit sä joudut lähteä 10 jälkeen, koska sulla meni siihen odottamiseen, kun että sä, jos sulla olisi rata, missä sä voit varata ja sä tiedät, että se on sun ja niin, niin kyllä mä sanon, että se on niin kuin ehdottomasti noissa, missä on maksullisuus, niin ilmaisin se nyt ei varmaan ole ihan hirveästi mahdollista, mutta maksullisille radoille koen, että se on tulevaisuutta. Ihmiset on kiireisiä ja se tuo tietynlaista mun mielestä olisi ehdoton plussa sitten. Joo, samaa mieltä, ja toi nyt sellainen ominaisuushan toi on, että se nyt viimeistään mukanaan toisi sen maksun, että tuollaisen toteuttaminen ihan taatusti maksaa. En osaa itseänsä arvioida kaikkea, mitä siihen menee, mutta siinä on niin kuin järjestelmä, millä se tehdään, ja sitten henkilöt, jotka sitä valvoo, ja varmasti paljon muutakin. Eli se totta kai olisi sitten, ei voi tulla ilmaiselle radoille, eikä mun mielestä toki pidäkään tulla. Eli edelleen, kuten tuossa todettiin, ja ehkä tätä voitaisiin ruveta jo yhteen vetämäänkin, niin maksuttomia ratoja edelleen tarvitaan paljon. Sehän on niin kuin selvää, mutta maksullisille radoille tässä ainakin me nähdään ja meidän arvioiden perusteella uskotaan, että muutkin niin. Ihmiset näkis kyllä potentiaalia ja tarvetta erilaisille maksullisille radoille. Ja tietysti sen maksun mukaan voidaan sitten erilaisia asioita maksulliselta radalta myöskin odottaa. Sitä ei tiedetä vielä, että onko frisbeegolf-osakkeet kohta myynnissä ja klubijäsenyydet, mutta varmasti noita lisää tulee ja ilolla nähtäisi, että myöskin sitten mikäli maksutkin tuosta nousee, niin maksujen mukana sitten lisää kivaa siihen päälle saataisiin ja oltaisiin valmiita maksamaan ja uskotaan, että vastaavia ajatuksia löytyy muiltakin. Jotenkin näin. Joo, se on aika hyvin paketoitu ja tosiaan kuuntelijoille, jos tulee tähän näin, mikä on teidän näkökulma, niin kommentoikaa ehdottomasti vaikka YouTuben puolella tai Instagramissa tai Facebookissa johonkin tämän jakson postauksen alle, että mitä te olette mieltä, että mikä on tulevaisuuden suunta radoissa, mitä ne voisi ehkä maksaa ja mitä te haluatte nähdä. Power Grip testaa. Mutta mennään seuraavaan osioon. Se on Power Gripin tuotetestaus. Tällä kerralla meillä on 2 tuotetta ja tällä kertaa ne on bägejä. Viimeksi oli kiekkoja, tällä kertaa ne on bägejä ja meillä on niin kuin 2 vähän jossain määrin uniikkia bägiä, siis siinä mielessä, että ei ole toi perinteinen reppubägi, vaan meillä on Latituden Easy Go versio 2 ja sitten meillä on Upper Parkilta toi Shift Bagi. Ja mikä näistä tekee erityisen, niin näissä molemmissa on tämmöinen myös tällainen ehkä pystylokerointi, mihin saa vähän eri tavalla kiekot, ettei ole sitä perinteistä reppumallista. Ja Markku, vois vaikka aloittaa vähän kertoa, että mikä on niin kuin yleisfiilis näistä, ehkä miltä ne näyttää ja sitten niin kuin, että tiettyjä ominaisuuksia, mikä ehkä hyvä ja mikä huono. Joo, ekana mulla on nyt siis tässä edessä toi Upper Park Disc Golfin uusi 2022 vuoden Shifti. Ja tosiaan bongasin tuolta myymälästä tämän itselleni tämmöisenä uuden näköisenä. Toki toi niin kuin edestä tai tällainen pystyyn täytettävä malli on tuttu tuosta Easy Go'sta, sitä aiemmasta versiosta kyllä. Mutta tässä kiinnitin siihen niin kuin samaa huomioon, koska näitä on tietysti vähemmän. Eli nämä kaikki taskut tosiaan on tuon putteritaskun suunta sitten tuolla pystyssä. Ja näitä pykäliä on tässä sitten edessä, onko 4, ja sitten toi tosiaan toi läppä aukeaa tavallaan vähän niin kuin toisinpäin tuonne sisään. Ja tuonne menee pohjalle myös, että toi on tuommoinen niin kuin hybridimalli. Kyllä. Tässä saa tosiaan pystyasentoonkin tuonne alle varmaan kiekkoja, tai ainakin tuonne menee niitä sitten toisinpäin hyvinkin monta, ja sitten on tämmöisiä vähän pienempiä sisäkkäisiä lokeroita tavallaan tässä ylöspäin. Siis tämä on hauskan näköinen, ja mä kiinnitin huomioon tässä myös yhteen asiaan, että toi juomapullon paikka onkin tässä ulompana. Joo, se on siinä ihan keskellä edessä. Niitä on yksi, se on keskellä edessä. Toi on tietysti vähän semmoinen, että voisin tietysti kuvitella, että olisiko toi sit niinku sellaisen tasapainotuksen kannalta jopa niinku parempi, mitä tulee siihen, että
päki pysyy maassa, niin joo, ehkä tekee tuosta niin kuin pohja-alasta sen niin kuin syvemmän. Se on niin kuin syvä ja leveä. Se osa, mikä on maassa ja kaikkialla on sitten painoa, mutta sitten taas selässä toi tietysti on vähän semmoinen, että painavat asiat, kuten täysi vesipullo, aina parempi lähellä selkää, mutta toisaalta vesipullo nyt on kilon verran, että ei sillä tämmöisessä tämän kokoisessa selkeän asennettavassa kannettavassa laitteessa ehkä niin suurta merkitystä ole. Miten sä näet tämän bagin niin kun tuon ylipäätään tilavuuden ja sitten tuommoisen yleisen ergonomian, niin vai miltä toi näyttää sun mielestä? Joo, yksi etu tässä on tosiaan toi lannevyö, mikä sitten jakaa painoa. Tyypillisesti vähän paremmin, että se paino tulee enemmän sinne lantiolle, se ottaa painoa pois hartioista, mikä on niin kuin kiva lisää, että näitä näkee harvemmin frisbee golf bagissa. Toi on ehkä tuommoisesta niin kuin erämiesrepusta. Joo, tämä on sieltä hyvin tuttu ja varmasti niin kuin mallia haettu ja myöskin noissa lannevyö. Tuossa tavallaan tyvässä tai tuohon reppuun kiinnittyvässä päässä on sitten myöskin tuommoista säilytystilaa pienemmille tavaroille. Niin sekin on tässä ihan hyvä. Tämä on niin kuin hauska päki, että tänne voisi ottaa sen pienemmänkin määrän, samaten kuin tuohon Easy Go-hun, mikä meillä tuossa on, niin se on ehkä näiden se suurin etu. Eli tavallaan se, että tuommoisessa perinteessä, missä kiekot on sillä lailla vierekkäin siellä yhdessä isossa osastossa, niin siellä jos onkin vaan se 5-8 kiekkoa, ne kolisee siellä ympärinsä ja pyörii, ja ne sitten on siellä niin väärinpäin siihen näiden, niin miten kuuluisi olla. Ei pysy pystyssä. Niin, ei pysy pystyssä. Hyvä. Saisit sanoa sen muutamalla sanalla. Mä en osaa. Mutta näissä niinku tuollainen pienempi kiekkomäärä menisi varmasti hyvin, koska se voi jakaa noihin pystyssä oleviin osioihin. Niin, eli kelle Markku suosittelisi sitten tämmöistä reppua? No mä sanon, tämä on ainakin hyvä semmoisella, jolla niinku ei välttämättä maksimissaan ole se 27 kiekkoa mukana niinku itsellä on vuosikaudet ollut. Toki tänne sitten mahtuu myöskin semmoinen parikymmentä ihan varmasti hyvin, mutta se henkilöt, jotka ainakin vaihtelee kiekkomäärää. Tämä voisi olla sellainen niinku yhden päkin ratkaisu. Semmoiselle pelaajille ainakin se tulee mieleen. Ja toki sitten, jos tuntuu, että päkit yleensä hartioissa painaa paljon, niin toi lannevyö on aika hyvä ratkaisu sitten siihen. No se oli shifti. Perätaas sitten toi Latituden Easy Go Wall 2. Eli tosiaan toi Latitude 64 Easy Go V2. Edellinen oli tosiaan siis Upper Parkin shifti. Tämä on tämmöinen pystymallisempi, niin kuin kapeampi ja pystymallisempi, korkeampi tuntuisi oleva. Sitten nämä kiekko-osastot, niin nämä on niin kuin tavallaan hiukan tiheämmin välein täällä. Eli täällä niin kuin vielä korostetummin. Tämä toimisi varmasti hyvin, että tämä olisi jokaisessa yksi. Mitä täällä on? YKK47 alaosasto mukaan luettuna. Tämä on oikeasti niin kuin seitsemällekin kiekolle varmasti hyvä. Ne ei edes varmaan heilu tuolla, tämä on sen verran. Mutta näihin kuitenkin menee sitten jokaiseen. Helpostikin 2 tai 3 riippuen, onko driveria vai putteria, mitä sinne sitten laitetaan. Tässä on juomapullotaskut molemmilla puolella, jos 2 juomapulloa on taktiikka, niin tämä toimii sitten siihen. Tässä ehkä tuommoista yleistä lisätilaa vähän vähemmän verrattuna tuohon shiftiin, mikä meillä äsken oli. Yläosan säilytystilahan näissä on aika iso sitten, että tuonne nyt menee, niin kuin katsonut, mennessä 3. juomapullokin, jos 3 juomapullon taktiikalla. En tiedä, onko se tarpeen, mutta tänne menee paljon tavaraa tänne yläosaan. Tässä on pelkät tuommoiset hartiaremmit, ei ole sen kummemmin tuommoista sivuttaiskiinnitystä siinä edessä, ei rinnan kohdalla eikä siellä lanteella. Eli tämä on siinä mielessä erilainen tuohon toiseen arvosteltu, eli shiftiin verrattuna. Edestä löytyy sitten vielä kans lisäsäilytystila muulle tilvehöörille. Mutta on aika karsittu niin kuin näistä, esimerkiksi nuo venyvät sivutaskuosiot on tässä aika tuommoiset niin kuin tiukat ja päkissä kiinni, että ne ei niin paljon vedä, että tuosta edellisestä jäi muuten se sanomatta tuosta shiftistä, että siinä on kans sivuilla tuommoisia sisäkkäisiä venyviä sivutaskuja. Sinne mahtuu sivuillekin semmoista niin kuin erikokosta, että mä sanoisin, että tuonne menee jopa takkia kuitenkin mukaan. Täällä se takin paikka on, jos joku, niin se on varmaan tuonne yläosaan menee sitten. Se on ainakin ohut takki. Eli sillai, mitäs näytetään yhteen tässä, niin kuin bongattiin ja tosiaan sen takia, että nämä oli noista tyypillisimmistä tai yleisimmistä väkeistä poikkeuksellisia tuon kiekkojen asettamisen suunnan tai tavan suhteen. Mutta nämä on keskenään kuitenkin jonkun verran myös sitten erilaiset. Eli kiekkomäärän puolesta aika samat jutut molemmissa. Voi ottaa sen 6-7 mukaan ja toimii hyvin. Mahtuu enemmänkin, ainakin tuplaten se määrä hyvin. Siinä on niinku nämä yhtäläisyydet. Toiseen 1 juomapullo, toiseen 2. Ehkä näissä niinku päällimmäisenä tosiaan jäi mieleen toi, että tämä on kiinnostava vaihtoehto pienelle kiekkomäärälle.
toisenlainen tapa asettaa noin kiekot pystyyn tuohon ja toimii sitten kuitenkin isommallakin määrällä, eli yhdellä päkillä pystyisi taklaan niin kuin vaihtelevan kiekkomäärän. Kyllä, joo. Että jos etsii vähän erilaista ja sitten vaihtelee ehkä kiekkomääriä, että pelaa ehkä jotain lyhkäisempiä ratoja, tarvii vaan muutaman, tai sitten voi vetää se sinne 15 jopa 20 menee varmasti, niin pärjää varmaan melkein missä vaan. Se oli tämänkertainen tuoteosio, joo. Joo. Ensi kerralla sitten jotain muuta. Jotain muuta niin, taas. Onko niistä kiekkoja vai oheistarvikkeita, niin sitä me ei kerrota tässä kohtaa. Joo. Se selviää sitten seuraavassa jaksossa. Nämä molemmat tuotteet löytyy Powergripin verkkokaupasta ja myymäläistä, niin menkää hiplaamaan. Ja totta kai paljon muitakin päkejä, ja päkivalikoimahan on hyvä. Sitä on ainakin Helsingin myymälän osalta esiteltykin jo sosiaalisen median kanavissakin, mutta kyllä täältä esimerkiksi Tampereen myymälästäkin löytyy kyllä reippaasti noita päkejä. Powergrip testaa. Sitten mennään tämän jakson viimeiseen osioon, ja se on viime viikosta tuttu hot take. Joo, mulla ei ole nyt tälle viikolle oikein hot take, mutta onko sulla heittää joku? Mulla on tälle viikolle, tänään oli tosiaan toi ratateema, ja siihen liittyen mulla on semmoinen keskustelun aihe nimeltä, että tulisiko tulevaisuudessa olla eri tiipaikkoja eri luokissa, ratojen optimointi eri heittopituuksille. Ja mä voisin pohjustaa tätä vielä sen verran, että tosiaan kun mainitsin, että European Open-rataa ollaan tällä viikolla pystytetty, ensi viikolla kisa, sitten kun tämä jakso tulee ulos, niin tämä Euroopan Open on jo pelattu, mutta Euroopan Openissa on tehty esimerkiksi väylä numero 3, on semmoinen par 5, ja se suunniteltiin uusiksi tälle vuodelle, ja siinä oli vähän semmoinen ajatus sitten, että siinä on sellainen tämmöinen ensimmäinen alue, mikä lähtee tiiltä, sitten on väliautti, ja sitten alkaa pidemmällä sitten taas inbounds, ja siihen niin kuin ensimmäisen osion kärkeen on 80 metriä tiiltä, ja sitten, että pääsee sinne pidemmälle alueelle, niin sinne on 120. Ja siinä on tosiaan 40 metriä semmoinen väliautti. Ja tämä on siis käytännössä, tämä on suunniteltu ajatellen major-kilpailua, missä heittää kaikki maan parhaat pelaajat ja kovakätisimmät miehet eri toten. Samaa väylää pelataan nyt amatööriviikolla ja sitten myös niin kuin itse Euroopan Openissa myös tota FPO-luokka pelaa sitä. Niin mä oon sitä miettinyt, että se on nyt ajateltu, että miten Calvin Heimburit tai Eaglet tai Simonit tai Macbethit, että se tuottaa heille semmoista tiettyä risk and reward -tyyppistä ratkaisua ja niin kuin, että haastaa heitä mahdollisimman paljon. Ja sitten taas muissa luokissa se voi olla, että se ei ole niin kuin, se pitäisi olla vähän lähempänä, että siitä tulee se sama ajatus. Niin, tämä on tämmöinen tämän viikon hot take, ja tota, mitä sä oot mieltä, Markku? Mä voin sitten vielä kertoa mun mielipiteen loppuun, mutta mitä sä oot mieltä tämmöisestä, että jatkossa kun kisoja tehdään, isoja kisoja tai mitä vaan, niin pitäisikö kaikkien pelata niin kuin nykyään vähän niin kuin samalta tiiltä, vai onko tämä monentiin taktiikka eri luokissa sitten? Tervetullutta. Joo, tämä onkin hot take, koska tämä on niin tämmöinen, että mä en oikein saa tästä otettua kiinni, kun tämä on vähän tämmöinen, että polttaa näpeessä, kun mä en tiedä, mitä tästä niin kuin sanoisi. Tavallaan mä niin kuin haluaisin sillai vetää niin kuin mutkat suoraksi, ja, että ei nyt lähdetä säätään. Että jos on yhdet kisat, siellä on yksi rata, ja jaetaan se fiilis sitten sillä tavalla, että siellä nyt on vaan tietyt luokat, ja sitten pelataan sitä rataa. Ja sitten nythän on jo, taitaa meilläkin olla, Suomessa ainakin on toi, että ikäluokilla on oma touri, ja siellähän pelataan kuitenkin eri ratoja, ettei siellä nyt mennä välttämättä lausteille heittämään pisimpiä mahdollisia väyliä tai pisintä mahdollista leiskaa. Tässä niin kuin, että on Suomen Pro Tour on niin kuin avoimeen, ja sitten on mastereilla oma Pro Tour. Joo, toi on hankala tietysti, nuo avoimet luokat, MPO, FPO. En haluaisi niitäkään sitten eri kisoihin laittaa missään tapauksessa. Tämä on paha. Järkevästi toteutettuna, niin joo, voidaan tehdä erilaiset leiskat, mutta ei niin kuin missään nimessä sitten siihenkään suuntaan, että niin kuin jokaista. Että kyllä niin kuin FPOssakin aika kovia käsiä löytyy ja pitkälle heitetään, niin, ja jotenkin ajattelisin, että sillähän se, niin kuin jos jollain vielä kehittyykin siitä, että toki siis FPOs on se, että kun pelaajamäärä on pienempi, niin sitten se kärjen leveyskin on niin kapeampi.
mutta ymmärrän niin kuin ajatuksen taas sitten siitä, että erilaisille heittopituuksille vaan väylät toimii niin kuin tosi eri lailla, että järkevästi toteutettuna tällaiselle on tilausta, mutta taas toisaalta sitten niin kuin mä jostain syystä tykkään siitäkin, että yksi rata ja yksi kisa, yksi rata tai sama rata joka kerta, niin kuin joka päivä kaikille pelaajille, niin siinä sillä lailla kuitenkin hyvin näkee, että missä menee parhaat MPOssa, missä menee parhaat FPOssa ja miten ne vertautuu ehkä toisiinsakin, niin sitäkin on tietysti kiva tarkastella. Vastasinko mä tähän yhtään nyt? Niin mä sanoin, tämä on kuuma aihe, mä saan tästä oikein otetta. Joo. Mutta niin kun... no mä voin kertoa niin kun mun mielipiteen. Mä näen, niin kun, että toi on ehdottomasti tulevaisuutta. Jos nyt mietitään vaikka European Open-rataa, major-kilpailu, ja tavoitteena on kuitenkin haastaa maailman ihan parhaat, vaikka niin kun miespelaajat. Mä en niin kun näe sitä, että joka väylällä välttämättä tarvii olla. Et esimerkiksi jos mietitään biistin ykkösväylää 90-95 metriä vähän alamäkeen triplamannosta, niin se ei toimi silleen, että miehet heittäisi, niin kuin MPO heittäisi sieltä normitiltä ja sitten vaikka FPO menisi siitä mannon välistä tai sen jälkeen, missä on se kiinteeti ja siitä heittämään. Se ei niin kuin toimi, eikä sillä ole niin kuin edes tarvetta tuommoisella väylällä. Mutta sitten erityisesti mä uskon, että koko ajan ratasuunnittelu maailman huippukisoissa, mitä on niin kuin Jenkeissäkin Disc Golf Pro Tourilla, siellähän on tätä jo nykyään paljon. Naisilla on osa tiistä eri paikassa. Sen takia, että on tiettyjä väyliä, joissa halutaan sitä, että vaikka että sun pitää heittää, vaikka miesten tieltä pitää heittää vaikka, että pitää heittää 135 metriä, että pääsee tuon autin yli, ja se on niin kuin suunniteltu siihen, niin sitten se on vastaavasti se tii FPO-luokalle saattaa olla sille, että siitä pitää heittää vaikka 105 metriä tai 110, ja se on niin kuin suhteessa siihen, koska se on absoluuttinen fakta myös, että pisimmällä heittävät miespelaajat heittää kuitenkin avoimella väylällä nykyään 106 ja 180 välisiä driveja, ja sitten naisten saaressa pisimmät leiskautukset on niin kuin 110 ja ehkä 125-130 metrin välissä. Niin silloin se sama design, jos halutaan tämmöistä risk and reward -tyyppistä, että heitänkö tohon lyhyen ja menen sieltä, vai otanko riskin ja haen vaikka autin yli, niin se ei niin kuin toimi kaikille samalla tavalla. Koska mun mielestä tommoset väylät, missä niin kuin vaikka kun autin yli tarvitsisi heittää, niin se toimii erittäin hyvin silloin, kun se on niin kuin, että ei tarvitse tietenkään maksimeja heittää, mutta sellainen kuitenkin hyvä, tosi hyvä drive. Niin mä uskon, että sillä saisi niin kuin FPO-luokkaankin niin tietyistä väylistä mielekkäämpiä. Että ei pakoteta sitten, että pelaamaan yhdellä tavalla, koska vaikka johonkin alueelle ei vaan yksinkertaisesti voi pituuden puolesta päästä. Mutta mitä te olette kuulijat mieltä? Mielellään kuullaan, mihin näitä pitäisi viedä. Joo. Kirjoittakaa kommentteihin ja vähän perusteluita, että olisiko siinä ideaa vai onko se nimenomaan niin kuin hyvä juttu, että kaikki pelaa samalta ja silloin niin kuin reitingit ja paarit ja niin kuin suoraan tulostaso on vertailukelpoista. Ehdottomasti halutaan kuulla. Ja myös kommentoikaa, minkälaisia hot takeja ylipäätään aiheita, että haluaisitte kuulla seuraavissa jaksoissa. Meillä on niitä ehkä vielä jokunen takataskussa, mutta lisää kyllä kaivataan. Mutta koska tämä on hot take, niin päästiinkö me viime kerralla ihan välttämättä keskenämme mihinkään nyt sitten niin kuin lopputulemaan. Mutta sä oot siis vahvasti sitä mieltä, että kun tehdään niin kuin rataa, mikä on absoluuttisesti maailman parhaille yksilöille viritetty tavallaan, että se pelaa hyvin ja on heille niin kuin hyvä, mutta kuitenkin haastaa heitä myöskin, niin ei toimi jokaisessa kilpailuluokassa missään nimessä samalla tavalla, joten tarvitaan variaatio. No, mä oon kyllä valmistun ostamaan, tykkäsin tässä siitä, että perustelut koko ajan pyöri nimenomaan juuri sieltä, että miten se niin kuin pelaajille pelaa se rata. Juuri. Ja se oli niin kuin tässä se hyvä, niin ehkä me tällä meidän parivaliokolla päädyttiin tämän hotteikin osalta sitten siihen, että tarvitaan eri luokille modifiointia layoutteihin, jotta kilpapelaaminen on niin kuin parhaimmillaan. Mutta tosiaan, kuten Teemu tuossa sanoi, niin ilman muuta otetaan tähän sitten mielipiteitä kuulijoilta mahdollisimman paljon.
kuin myös sitten tulevien kertojen hotteikki aiheita. Hyvä. Siinä oli oikeastaan tämän jakso aiheet ja pulinat. Mä haluan tässä kohtaa kiittää kaikkia kuuntelijoita, jotka kuunnellut taas tänne asti. Ja onko Markulla vielä tämä loppusanoja tähän loppuun? Ei kummempaa. Kovasti palautetta tulemaan ja me palataan taas mahdollisimman mielenkiintoisilla aiheilla sitten tulevissa jaksoissa Teemun kanssa mikin äärelle. Hyvä. Me tehdään näin. Kiitos kaikille ja ei muuta kuin ensi kertaa. Kiitos. Se on moro.